Hengitä sisään syvään. Ja vapauta suun kautta ulos. Tervetuloa tähän hetkeen. Linjaudutaan. Mä olen Sari ja tämä on Valon taikatarot. Mä tuon täällä viestiä kollektiiville. Eli ota itsellesi se, mikä resonoi ja jätä loput muille. Nämä on ajattomia nämä viestit. Eli silloin kun löydät tämän tulkinnan, niin silloin on oikea hetki. Lähdetään katsoon, mitä juuri tähän hetkeen kollektiiville on viestiä. Sekoitetaan vielä. Maailma, numero 29, eli 11. Garden and the Gates, puutarha ja portti, numero 30, eli 3. Ja sitten Yin Yang, numero 22. Tasapaino, harmonia, feminiini ja maskuliini. Pohjaenergiana a man holding a coin. Mies, joka pitelee kolikkoa, lanttien mies, lanttien herra, arvokas mies. Tähän väliin sanon, että videoista tykkääminen ja kanavan tilaaminen on niin sanottua energianvaihtoa. Eli kun sä teet niin mun on paljon helpompi silloin sitten linjautua sunkin energioihin. Meitä on täällä kanavalla tosi paljon. Daddy. Eli suosittelen niitä toimia. Nehän ei sulta hirveästi vaivaa vie. Ja kannattaa myös kommentoida. Daddy, nyt mä en sano mitään vielä. Otetaan lisäselvitystä. Otaks mä tästä pakasta? Joo. Eli suomeksi iskä. Mulla nousee tästä nyt tällä silmäyksellä semmonen energia tuosta maailmasta ja puutarhasta ja portista, että jonkinlainen tämmönen ulospääsy, ulostulo olisi kyseessä. Yin Yang on sielun kumppanikortti mulle. Jostakin lähdetään pois. Joo. Kohti tyynempiä vesiä lähtö. Ja sitten siellä on rakkauden viestiä. Eli täällä on nyt miekkojen kutonen ja sitten maaljojen ritari toimittaa sitä rakkauden viestiä sieltä. Täällä on toisen kerran maailma. Se voi olla myös, että ympyrä sulkeutuu ja sitten täällä on tämmöistä puolustamisenergiaa. Puolustamista muita vastaan. Puolustautumista, vastustamista. Katsotaan eteenpäin, niin tää tästä lähtee selviään. Otetaan eläinkortteja.
Tänään on tullut tosi paljon mulla latauksia. Ehkä ne nousee tähän tulkintaan. Tunne arvosi. Know your worth. Haisunäätä. Numero 54 eli 9. Täällä on nyt 2 arvonkorttia. Tämä ja tämä. Joo, toi mies ei ole sun energiaa, se on joku ulkopuolinen, joka tulee sun elämään juuri nyt. Ja sitten tää, että tunne sinäkin sun arvosi. Unelmoi maailma olevaksi. Unelmoi se sellaiseksi, mikä on hyvä, mikä tuntuu hyvältä. Meidän unelmat rakentaa meidän maailman. Mehän luodaan sitä tässä hetkessä ihan joka hetki. Vähän siirrän tuota pöytää, kun se näköjään osuu sinne standiin. Liskon henki. Numero 38. Eli 11. Eli 11. Pöydässä on 1111 uusi alku. Ja sitten be playful. Ole leikkisä. Numero 51 eli 6. Ja nimenomaan sillä ilolla ja leikkisyydellä, mistä mä aina jaksan sanoa, niin sillä me luodaan. Se on sitä luomisvoimaa. Siitä käsin. Sä olet suojeltu. Siitä käsin me luodaan. Taakka on aika laskea nyt alas. Ja työnteon aika. Nyt on aika tehdä niitä unelmointitöitä. Siellä lasketaan sauvojen 10, taakka alas. Ja muistetaan nyt, että se on mennyttä. Päästetään siitä nyt irti. Monesti me saatetaan kantaa sitä taakkaa mukanamme, vaikka me ollaan haluttu siitä eroon. Niin siitä huolimatta ajatuksissamme, puheissamme edelleen. Niin et muistetaan se, että me luomme sillä meidän ajattelulla ja meidän puheilla meidän todellisuutta. Se on tosi tärkeä muistaa. Koska siis vaikka kuinka pitkään on toivonut joku asia loppuisi, niin jos et sä itse päästä siitä irti, niin silloin se ei mene mihinkään. Sä teet sen koko ajan olevaksi uudelleen ja uudelleen ja uudelleen. Eli sen eteen täytyy tehdä töitä. Älä kerro sitä vanhaa ja vanhentunutta tarinaa itsestäsi enää. Sitä, kuinka arvoton sä olet. Ja kuinka sulle on aina sattunut ja käynyt näin. Joo, nyt tuntuu, että siellä taitaa vähän resonoida. Kuinka sulle on aina käynyt näin. Ja kuinka, vaikka sä kertoisit sitä siitä näkökulmasta, kuinka sä oot aina selvinnyt vaikeuksista, että sulla olisi siihen niin kuin positiivinen ote siihen sun kertomiseen, niin siitä huolimatta sä kutsut sen aina takaisin. Sen sun arvottomuuden ja sen, kuinka sua ei ole arvostettu eikä kunnioitettu. Kunnioitatko sä itseäsi? Nyt on aika alkaa kunnioittaa sua. Sun on aika alkaa kunnioittaa sua itseäsi. Ja arvostaa sitä, kuka sä oot ja mitä sä tänne oot tullut tekemään. Mistä pakasta me otetaan? Me ei oteta orakkelipakasta. Otetaanko tarotteja tähän? Joo, otetaan. Otetaan tarot-tarinaa. Ihanaa. Mä oon nyt solmussa mun johtojeni kanssa täällä. Sä olet miekkojen kuningatar. Olet miekkojen kuningatar. Tuliko tää oikeinpäin? Kyllä. Mielen mestari, ja sä oot tehnyt sitä mestaruutta tosi pitkään, ja sä oot todennäköisesti ollut melkoinen tarinankertoja
sun kaikista niistä tapahtumista. Joo, siis sehän voi olla hyvin, hyvin viihdyttävää. Ja jos on vaikka sellaisessa työssä, missä rupatellaan paljon asiakkaiden kanssa, niin sittenhän ne tarinat on sillain, niin kuin, ne tavallaan niin kuin, ne saattaa jopa koukuttaa ne asiakkaat tulemaan sulle uudelleen. Ja se voi olla melkoinen myyntivaltti. Niin siitä tarinasta olisi nyt aika alkaa päästää irti. Koska myöskään työssäsi sä et halua tuoda sitä sun todellisuuteen. Ja se, minkä takia mä sanon, että sä et halua, on se, että koska sä oot tullut tänne kanavalle, niin sä haluat luoda jotakin uutta. Sä et halua olla siellä vanhoissa asioissa jumissa. Ja se, että tänään sattuu vaikka jotain kommelluksia, ja sanotaan, että sulla käy vaikka 5-10 asiakasta päivässä, kenelle kaikille sä kerrot sen sun kommelluksen, niin se energia tarttuu suhun tosi tiukkaan. Ja sit se on vaan sitä sun todellisuutta. Niin tämän takia pitää olla tosi tiedostava niistä asioista, mitä puhuu. Ja miettiä, mitä mä haluan mun ympärilleni antaa ja jakaa. Ja jos siellä on vaikka se asiakaspiiri, joka on tottunut tietynlaiseen, niin minkälaisen olon mä heille haluan tehdä mun läsnä ollessa? Miltä mä haluan, että mun läsnäolo tuntuu? Ja haluanko mä jatkaa sitä, koska sekin vaikka niille asioille naureskellaan ja on sillain, niin että niin se on sitä draaman hakuisuutta edelleen, jolloin ylläpidetään sitä draaman sykliä siinä elämässä. Kiinnitetään huomioon niihin draamakohtiin, koska niistä saa hyviä jutunjuurta. Ja sitten voi olla melkoinen tämmönen seuramies tai seuranainen juuri sen takia. Mutta onko se yhä se, mihin sä syvimmilläs haluat tähdätä? Kuuluu kysymys. Mieti sitä. Täällä tuli lanttien kasi toista kertaa eri pakasta. Työnteko. Liittyykö tää nyt työhön tää? Kyllä, tää liittyy työhön tää tulkinta. Mutta mitä toi iskä tuolla tekee? Katsotaan nyt pidemmälle. Maljojen 4. Toi voi olla sitä semmoista arvottomuuden tunnetta tai jopa tylsyyden tunnetta. Sieltä puuttuu tää, maljojen 10. Tai siis ei puutu. Sehän on siitä kiinni, kuinka runsaaksi sä näet sun ympäristön ja sun maailman, sun elämän. Mutta tämä tässä ei näe sitä. Tää ei näe tätä 4. maljaa, mitä hänelle tarjotaan. Koska hän on niin keskittynyt siihen puutteeseen ja tylsyyteen. Tämä kuvastaa hyvin muuten juuri tätä hetkeä. Juuri tämä yksi lataus, mikä mulle tuli tänään. Mä en tiedä, kenen energia se on, mutta ikään kuin tässä olisi nyt tehty tosi paljon tilaa. Ja vähän niin kuin semmoinen tunne, ihan kuin se tila ei olisi täyttynyt millään. Ja sitten tulee vähän semmoinen niin kuin odottava tyhjyys, että on niin kuin tyhjä olo, mutta samaan aikaan tietää, että kohta rytisee hyvällä tavalla. Kohta tapahtuu. On se semmoinen in-between aika,
kun tiedetään, että tämä on tulossa, maljojen 10, totaalirunsaus. Tämä on niin kuin tulossa fyysiseksi. Mutta tällä ajalla, tässä näin, niin pitäisi tuoda se jo niin kuin itselle olevaksi niin kuin tunnetasolla. Meillähän on, siis me ollaan ihan joka ikinen koko ajan ympäröity, tai miten se sanotaan, meidän ympärillä on koko ajan valtavasti runsautta. Ja se runsaus on ihan itse sinne kerätty. Ja se voi olla, että se ei ole ihan sitä runsautta, mitä sä oot yrittänyt tavoitella. Se voi olla runsautta vaikka tylsyydestä. Se voi olla runsautta sotkusta. Se voi olla runsautta draamasta, kaaoksesta. Ja niin kuin huomaat, niin noi kaikki on niitä asioita, mihin me huomiomme kiinnitetään. Eli jos me aletaan kiinnittää huomiomme puhtauteen, ihan siis nyt kun puhutaan vaikka sotkusta kodissa, niin puhtauteen kodissa, niin silloinhan me aletaan ruokkimaan sitä puhtautta kodissamme. Jos me kiinnitetään draaman sijaan huomiomme harmoniaan ja rauhaan, niin silloinhan me aletaan ruokkimaan sitä harmoniaa ja rauhaa itsessämme ja ympäristössämme myöhemmin. Eli se, mihin sä fokusoit, se kasvaa ja siitä tulee sun runsaus. Eli meillä on koko ajan runsautta. Ihan koko ajan. Ja meillä on myös runsautta niistä ihanista asioista, mutta silloin jos me fokusoidaan noihin, mitä mä äsken tuossa luettelin, draamaan, kaaukseen, sotkuun, mitä näitä oli, niin silloinhan me ei kerätä nähdä sitä runsautta, mikä meidän ympärillä vallitsee niissä hyvissä asioissa. Eli nyt on se fokusoinnin hetki, juuri tässä hetkessä. Fokusoidaan kaikkeen tähän, mitä me ympärillämme nähdään. Otetaan esimerkki. Lastenhuone on täys kaos, mutta siellä on luotu taidetta. Siellä on luotu aivan mielettömiä taideteoksia, jotka on tullut suoraan lasten sydämistä. Fokusoi niihin. Älä siihen, että sitä maalia on siellä verhoissa ja seinissä. Huomioi se, miten sun lapset on sinä aikana kehittynyt, kun ne on tehnyt tämän kaameen sotkun. Kuinka ne on nauttinut ja oikeasti elänyt ja luonut. Ja kyllä, sitten siihen sotkuunkin täytyy kiinnittää huomiota. Mutta että tuetaan niitä hyviä asioita, mitä siellä on tapahtunut. Ja sitten sen jälkeen, kun niitä on tuettu, niin otetaan yhteinen projekti, että siivotaan se huone. Ja katsotaan, saako verhoista pois ne maalit. Koska jos ei saa, niin siinä ei auta tehdä siitä draamaa. Se on jo. Se on jo. Sitten eletään maalisilla verhoilla tai hankitaan kirppikseltä uudet. Tai koitetaan tehdä niistä vaikka taidetta niillä sormiväreillä tai millä ikinä siellä on maalattu. Tehdäänkin niistä taideverhot. Meillä on niin paljon ratkaisuja siihen, miten tollaisiin asioihin voi kiinnittää huomioon. Ja se on ihan vaan siitä meidän leikkisyydestä kiinni, siitä meidän ilosta kiinni. Koska kyllä jo seuraukset täytyy oppia.
jos puhutaan lapsista, niin totta kai täytyy oppia seuraamukset. Ja ettei tehdä tällaista enää toiste. Mutta että se tulee sen hyvän kautta ja ilon kautta, rakkauden kautta. Ja kun sä muutat tommosen asian itsessäsi, että sä ihan oikeasti fokusoit siihen elämän runsauteen, rikkauteen, rakkauteen, sä näet sitä joka puolella. Jos ei sulla ole lapsia, niin ihan samalla lailla. Se, että mihin sä keskityt. Keskitytkö sä siihen, että sä pidät sun kodin tip-top puhtaana kaikki viimeisen päälle, hampaat irvessä, vaikka mä en mene nukkuun ennen kuin tää sotku on täällä siivottu. Joo, se on ihana herätä aamulla vaikka puhtaaseen keittiöön. Kyllä. Mutta sä voit tuoda sen ilon siitä puhtaasta keittiöstä jo siihen siivoushetkeen. Mä en tiedä, kenelle tämä viesti nyt on tarkoitettu. Tää tuntuu tosi spesifiltä. Ja mä uskon, että ne, kenelle tämä ei ole tarkoitettu, on varmaan jo poistuneet. Eli filterit toimii. Katsotaan eteenpäin, koska meillä on edelleen täällä tämä arvotus, että kuka ihme tämä mies täällä on ja miksi siellä on sielun kumppanikortti. Katsotaan eteenpäin. Ja tiedätkö, sitä myötä kun sä tuot sen ilon ja ton leikkisyyden ja ton kaiken, mitä tuossa puhuttiin, niin sun arvo kasvaa. Sun arvo kasvaa ihan valtavasti. Sun silmissä joku sä huomaat sen muutoksen itsessäsi, keneksi sä oot muuttunut. Ja toinen asia, universumin silmissä. Sun arvo kasvaa ihan valtavasti silloin. Tuliko tää ensin ja oikein päin? Nää sitten. Tuliko nää oikein päin? Joo. Meillä on täällä Lanttien 3. Yhteistyötä. Nää tässä rakentaa tämmöistä upeata makrame jotakin. Makrame-työtä, missä on mandaloita. Onpas kaunis. Ne tekee sitä yhdessä. Sitten täällä on erakko. Hiljentyminen, yksinolo. Ja kohtalonpyörä. Ja mä näen tän nyt niin, että tää on tasapaino. Juuri nyt. Toi nainen tasapainottelee tuolla ton kompassin päällä yhdellä jalalla. Ja sitä ei tiedä kumpaan suuntaan se pyörähtää. Niin tasapaino sen yhteistyön ja yksinolon välillä. Älä ahmi. Ja sieltä löytyy rakkaus. Rakkauden uusi alku. Maljojen ässä. Voi tarkoittaa myös itsensä rakastamisen uutta alkua. Kyllä, just sitä mitä sanoinkin tuossa, eli sä alat näkeen itsesi ja oman arvosi aivan uudella tavalla, kun sä muutat sun sisäisen maailman tolla lailla. Tasapaino on täälläkin. Tasapaino ja harmonia. Ja monesti kun me ollaan matkalla ja me eletään tässä maailmassa, missä se on tosi jotenkin mustavalkoista ja vastakkain aseteltua, niin me saatetaan kuvitella, että sen heilurin pitää olla niin kuin joko täällä tai täällä. Mutta sitten se alkaakin tulee tähän keskelle. Me aletaan näkemään, kun me kypsytään ihmisenä, niin me aletaan näkemään eri värejä ja eri sävyjä. Ei ole enää mustavalkoista ne asiat. Ja tämä täällä saattaa olla hyvinkin mustavalkoinen. Tämä saattaa olla hyvinkin kylmä. Ja mulle tulee tästä semmoinen kylmä ja työorientoitunut olo tosta miekkojen kuningattaresta. Ja sitten kuitenkin hän, eli siinä haluaisi sitä lämpöä sinne
elämäänsä näitä asioita. Tunteita. Tässä on nyt tunteiden aktivoitumisen aika jollain aivan uudella tasolla. Sä oot hypännyt ihan uudelle aikalinjalle. Tai olet nyt hyppäämässä uudelle aikalinjalle tässä asiassa. Ja se tulee sieltä leikkisyyden kautta ja unelmoinnin kautta. Uskalla unelmoida isosti. Ja tiedä, mitä sä ansaitset. Siis tää aukeaa nyt koko ajan enemmän ja enemmän. Tästä alkaa niinku kerroksia avautuun. Tiedä, mitä sä ansaitset ja unelmoi sen mukaan. Täällä näköjään oppaat laittaa mua katsoa näitä kortteja nyt ihan uudella tavalla. Tää on mulle ilahduttavaa ja jännittävää. Lähinnä siis on tosi semmonen niin kuin, mä en tiedä onko tää nyt sun olo kenties, semmonen vähän niin kuin hihittelevä tai semmonen kihelmöivä olo, että mitä täältä vielä tulee. Et jos mä niinku oikeasti heittäydyn tähän, mitä toi nainen nyt tuossa puhuu, niin mitä täältä voi tulla? Katsotaan, mitä täältä voi tulla. Oho. Oi vitsi, mikä tunne. Katsotaan. Tuliks oikein päin? Joo, ja tuliks tää oikein päin? Joo. Hirtetty ja tuomio. Ison arkanan kortteja. Isoja teemoja. Nyt vaihdetaan perspektiiviä. Nimenomaan tää, mitä tässä on puhunut. Nyt se muuttuu, se perspektiivi. Pysähdytään tähän tyhjään tilaan, mille tässä on tehty tilaa. Ja nyt se perspektiivi voi oikeasti muuttua. Sä pystyt alkaa katsoa niitä asioita ihan uusin silmin ja näkemään niitä värejä. Ja se, että se perspektiivi on voinut olla jumissa sun koko elämän siinä, miten sä oot tähän saakka ajatellut tai nähnyt asioita tai mihin asioihin sä oot kiinnittänyt huomioon. Ja nyt Lanttien kuningatar. Sä alat kiinnittää nyt huomioon oikeasti siihen, mitä sä ansaitset, mitä sulle kuuluu, mikä on jo sun, vaikkei se vielä ole konkretisoitunut sun elämään. Sä tiedät, tämä tietää. Katsokaa nyt häntä. Hän tietää. Hän on täysin yhteydessä äitimaahan. Hän on arvokas. Häntä ei tarvitse kenenkään tulla validoimaan. Hän validoi itse itseään. Tässä on tälle miehelle kumppani. Ja se, että se aika on nyt tullut oppia ne asiat. Tämä oppi on tehnyt sulle tuloaan sun koko elämän, mutta on täytynyt käydä oppiläksyt läpi. Se on vaan täytynyt tehdä. Se ei ole sen kummempaa. Ja se on hyvä, että ne on ollut, koska nyt sä olet tässä. Ja sä pystyt alkaa maadottuun tähän hetkeen, tähän energiaan. Täällä tosiaan tuomio on oppeja. Mitä tulee oppia noustakseen ylemmäs? Hän kokee siellä ylösnousemuksen. Noustaan ylemmäs seuraavalle aikalinjalle. Ja se elämä näyttää niin erilaiselta siinä vaiheessa, kun sitä tietoisesti uudella tavalla katsoo. Se näyttää täysin erilaiselta. Katsotaan vielä. Tää on niin jännittävää. Nyt me ollaan päästy tähän hetkeen, missä sä olet siinä arvossa,
että te voitte oikeasti kohdata ton lanttien herran kanssa. Katsotaan. Sä oot häntä siellä jo manifestoinut, mä huomaan. Mutta muistetaan se, että mikään ei voi tulla ennen kuin se aika on nyt. Ennen kuin se aika on nyt. Maailma. Sauvojen 2, manifestoinnin kortti. Hänellä on myös maapallo täällä. Hän haaveilee ja unelmoi. Tekee todeksi asioita. Ympyrä sulkeutuu, maailma. Täällä oli toinen maailma. Ja täällä oli 3. maailma. Tiedätkö, maailma on nyt sun tavoitettavissa. Koko universumi on nyt sun tavoitettavissa, kun sä löydät tasapainon näille asioille. Ja se tasapaino löytyy sun sisältä. Se ei tuu sitten kun. Se tulee nyt kun. Näkyykö tää? Nyt kun mä pysähdyn tähän mun sydämen äärelle. Ja otan mun aikani levätä, integroida. Mä oon käynyt tämän polun tässä, missä mä oon todennut, mikä ei toimi mulle ja mitä mä haluan. Niin nyt on aika alkaa laittaa käytäntöön se, mitä mä haluan. Mikään ei voi saapua ennen kuin sä olet siinä värähtelyssä, että se on suhun mätsi ja että sä pystyt sen vastaanottamaan ja säilyttämään. Tuliko tää nurinpäin? Tuli. Lanttien lähetti nurinpäin. Liittyykö tää nyt johonkin viestiin? Ei. Vaan sä oot upgradeannut. Kyllä. Sä oot upgradeannut lanttien lähetin energiasta sinne lanttien kuningattareen. Ja se on tapahtunut kiistojen kautta. Täällä on ollut paljon ihmisiä oman agendansa puolesta, jotka ei ole halunnut, että sä etenet tosta. Että sä oot tossa jumitilanteessa, missä toi lanttien lähetti on. Joka opiskelee ja opiskelee ja opiskelee, millä tämä säilytetään. Millä tämä maadotetaan tänne. Ja samalla kun on hankkinut niitä resursseja, niin samalla menettänyt ne. Ja ehkä jopa näille ihmisille, jotka täällä on. Sä oot ehkä jopa antanut ne niille, heidän käyttöönsä. Tai jollain tapaa elättänyt heitä sillä, vaikka me ei puhuttaisi rahasta. Mutta jollain tapaa niin kun antanut heidän paistatella siellä sun auringossa ja lämmössä, kun sä oot noussut korkeammalle. Ja sit sä oot tullut sieltä takaisin alas. Eli nimenomaan ympyrä on sulkeutunut kerta toisensa jälkeen. Täällä on 3 maailmaa. Voiko olla, että se ympyrä on sulkeutunut 3 kertaa? Ja sä oot siirtynyt takaisin tasapainotteleen kohtalon pyörän päälle. Vielä otetaan tarotteja. Onks nää nyt viimeiset tarotit? Joo. Väärä suunta.
Noniin, aika laskea se taakka alas. Tää on tällä nyt toista kertaa. Sauvojen 10. Nyt on aika. Se taakka on olemassa, mutta nyt se lasketaan alas. Vihdosta viimein. Tuliko tää ekana? Ei. Tää tuli ekana. Ja nurinpäin ilmeisesti. Joo, ja toi aurinko on oikein päin. Joo, kyllä. Nyt lasketaan taakkaa alas puuteenergiasta ja aletaan suuntaan se katse sinne kohti niitä hyviä asioita. Maljojen 5. Muuttuu auringoksi. Sä näet kultaa joka puolella. Kultaa ja värejä. Silloin kun tää aurinko paistaa keväällä ensimmäistä kertaa sisään oikein korkealta sun asuntoon ja paljastaa joka ikisen pölyhiukkasen, niin sä näet, ja likaiset ikkunat, niin sä näet sen auringon. Sä näet sen, kuinka se sua ravitsee, kuinka kasvit alkaa saada valoa. Mennään kohti kesää. Etkä sä näe niitä pölyhiukkasia ja likaisia ikkunoita. Sä alat elää runsaudessa. Tiedostetussa runsaudessa. Miten tämä mies tähän liittyy? Onko niin, että tämä mies on sielun kumppani? Joo. Ja hän on tulossa. Kyllä. Mutta hän ei voi tulla ennen kuin sä näet kaiken runsauden, kaiken valon, rakkauden, kullan, värit. Ja juuri tässä hetkessä nyt, kun on tämä tyhjä tila, niin sun on aika täyttää se tila niillä asioilla. Sä oot paljon päästänyt irti vanhasta nyt, ja sitä tilaa on syntynyt. Ja muista, että se tila täyttyy aina jollakin. Täytä se tietoisesti. Täytä se tietoisesti sillä valolla ja rakkaudella. Niin sillä, kun sä olet ensin itsesi täyttänyt, niin silloin sä olet kokonainen, jonka luoksi voi tulla toinen kokonainen ihminen. Tai toinen kokonainen työtarjous. Paikassa, jossa on kokonaisia ihmisiä, jotka tekee kokonaisvaltaisesti, koko sydämellään sitä projektia. Sulla on nyt aivan mahdottoman kaunis aika käsillä, jos sä käytät sen oikein. Mä tiedän menneestä, että se voi olla tosi turhauttava tunne, kun haluaisi täyttää sen tyhjän tilan nyt romanttisella rakkaudella mielellään heti, ja että se kumppani kävelisi siihen. Mutta sä et ole valmis vielä. Jos sulla on nyt tämä tilanne, jos tämä viesti sulle resonoi, niin käytä tää hyödyksesi. Missä se on? Ala rakastaa itseesi. Täysillä. Rakastu itseesi. Nyt on se, voi herranjestas, nyt on se aika, kun sä ymmärrät, että sä voit kokea ne kaikki tunteet myös yksin. Joo, nyt on se aika. Ai että, mulla nousee siis karvat pystyyn. Ihan poskissakin, poskikarvat nousee pystyyn. Kyllä, sä voit rakastua itseesi. Sä olet vihdoinkin valmis siihen. Sä voit tuntea rakastumisen tunnetta ihan koko ajan, joka hetki, eikä kukaan tule ottaa sitä sulta pois. Se on sua varten. Se on sun tunne, sun oma tunne. Se ei tule mistään ulkoisesta. Silloinkin, jos sä tapaat ihmisen, johon sä rakastut, se on sun tunne. Se ei ole se, että hän aiheuttaa sen tunteen sussa, vaan se on sun oma tunne. Mitä sä valitset tuntea siinä kohtaa? Rakastu itseesi.
näe se, kuinka upea sä oot ja kuinka upeita asioita sä oot saanut aikaan tähän saakka jo. Kuinka upeasti sä oot tätä matkaa käynyt. Ja se kiitollisuus, tunne sitä kiitollisuutta siitä, kuinka upea matka sulle on annettu. Vaikea? Joo. Aikaisemmin vaikea. Nykyisellään opettavainen. Aivan ihanaa. No niin, kai mun täytyy tää nyt lopettaa. Joo. Mä jatkaisin tässä istumista vaikka kuinka pitkään. Kiitos kun sä oot siellä. Oli todella suuri ilo ja kunnia tuoda tää viesti. Jatketaan tätä matkaa yhdessä. Ensi kertaa.